Elikkä mä oon Piritta Rantanen, kohta 40 uusperheen äiti. Mulla on 2 teini-ikäistä lasta ja 1 tommonen kohta 3-vuotias iltatähti. Mä oon koulutukseltani taloushallinnon tradenomi ja sairaanhoitaja. Mun työtehtäväthän on vaihdellut kovin paljon, eli ensimmäinen kesätyöpaikka on ollut tuossa paikallisella puutarhalla kurkkujen poiminnassa ja on toiminut asiakaspalvelijana ja palkanlaskijana ja tämänhetkinen työpisteeni on tuolla Keski-Suomen keskussairaalassa kirurgisilla osastoilla. Luottamustoimissa toimin Jämsän kaupunginhallituksen puheenjohtajana ja Jämsän kaupunginvaltuutettuna. Olen myös varakansanedustaja ja toimin muutamassa osakeyhtiön hallituksen jäsenenä, muun muassa Jämsän Terveyden ja Jämsän Aluelämpö Oyn hallituksen jäseninä. Multa tullaan tosi usein kysymään, että mikä olisi se ensimmäinen asia, jota kansanedustajana lähtisin viemään eteenpäin. Mutta mun mielestä siihen ei ole olemassa mitään semmoista yhtä ainoata oikeaa asiaa, vaan on nimenomaan niin, että me tarvitaan työtä, koulutusta ja kehitystä ja vielä niin, että ne kaikki pystytään yhteensovittamaan tämän meidän nykyisen perhe-elämän kanssa. Me tarvitaan täällä työtä. Työpaikkojen säilyttäminen, kehittäminen ja uusien luominen on ihan ensiarvoisen tärkeää tämän hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseksi. Me tarvitaan työtä, josta saatavalla palkalla ihminen pystyy elämään. Eikä voi olla niin, että katsotaan työlliseksi, jos sä teet työtä 19 tuntia kuukaudessa ja saat siitä alle 300 € palkkaa. Koen myös kauhean epäoikeudenmukaisena nykyisen kiky-sopimuksen mukaisen palkanalennuksen, mikä on saatu aikaan työaikoja pidentämällä. Mä oon tosi huolissani siitä, että viime vuosina meidän koulutuksen taso on laskenut. Ammatillisessa koulutuksessa oppilaat kokee, että ne ei saa tarpeeksi tasokasta opetusta ja samaan aikaan siellä opettajat kokee, että niillä resursseilla ne ei pysty vastaamaan niihin tarpeisiin. Peruskouluissa meidän oppilailla on tosi pitkiä itseoppimisjaksoja ja samaan aikaan meidän PISA-tulokset laskee. Me tarvitaan koulutukseen ja kehitykseen tason nosto. Meidän on pidettävä huoli siitä, että meidän koulutus ja työelämä vastaa tarpeisiinsa. Meidän on pidettävä huoli siitä, että me saadaan toinen aste aidosti maksuttomaksi ja oppivelvollisuusikää on nostettava. Suomen väkiluku kasvaa tällä hetkellä ainoastaan maahanmuuton avulla. Meidän syntyvyys on historiallisen alhaalla, eikä meidän nykyinen työelämä ainakaan kannusta perheiden perustamiseen. Lapsia aletaan nykyään suunnitella entistä myöhemmin. Me tarvitaan perhepolitiikkaa, joka kannustaa perheiden perustamiseen. Ja me tarvitaan sellainen perhevapaa-uudistus, joka on joustavasti yhteensovitettavissa työelämän kanssa. Me tarvitaan sellainen perhevapaa-malli, jossa ei kiintiöidä vapaita isälle tai äidille, vaan perheiden on itse saatava valita, kumpi vanhemmista on kotona. Mutta me voidaan kehittää sellainen malli, jossa molemmatkin vanhemmista voisi jonkin aikaa olla yhtä aikaa lapsen kanssa kotona. No, mutta hyvää päivää. Päivää. Aamu kohtaa kyllä tää alkaa olemaan päivä. Terve. Kahvi. Laitatko maitoa? Entä sokeria? Sitä. Sieltä sitten ja munkkia tulee tuolta. No niitäkin munkkia tulee. No niin, asia selvä. Tässä joitakin tärkeäksi kokemiani asioita, mutta ole aktiivinen ja tule mukaan kampanjatilaisuuksiin keskustelemaan sinulle tärkeistä asioista. Aikataulut löytyy muun muassa www.pirittarantanen.fi ja Facebookista. Ollaan yhteydessä ja viedään tärkeitä asioita eteenpäin. Käytetään järkeä ja muista äänestää. Kiitos, kiitos.